Hyvä olla siellä mahdollisesti 4 vuotta. Katsotaan sitten jatkoa. Niin se mitä mä niin omalta kohdaltani voin sanoa, niin yritän tehdä asioita, että oikeudenmukaisempi tulonjako olisi Suomessakin. Te voitte mennä katsomaan henkilökohtaiset tekemiseni ja puheeni. Ja täytyy sanoa, että kyllä minuakin hävettää, koska meidän eriarvoisuutemme täällä kotimaassa lisääntyy. Ja paranoid pitäisi vetää tässä. Oli mä keikalla viime lauantain, mutta en mä sitä vetä. Ja tuota, mä en, älä huuna alas persut, sen verran mä sanon politiikkaa tässä kun ollaan. Persut ylös! Kuinkas monta porukkaa täällä on muista puolueista puhumassa? Mä kysyn vaan. Puoluepolitiikka, sitä ei tarvitse ajatella, vaan sitä, että me saamme oikeudenmukaisemman Suomen ja tulot niin, ettei olisi niin suuria tuloeroja. Siihen me pyrimme. Se, mitä me voidaan tehdä, on tuolla, kun painetaan nappia, äänestysnappia, se ratkaisee. Ne puheet ei ratkaise tuolla, vaan se äänestysnappi ja hallitus, mikä esityksen tekee, kannatammeko sitä vai emme. Ja ketkä siellä hallituksessa istuvat, se on se oleellinen asia. Me emme siellä vielä perussuomalaiset ole olleet. Sen takia meitä ei voi kauheasti vielä arvostella, mutta seuraavaksi, jos perussuomalaiset siellä on, niin katsotaan sitten tilannetta. Mutta se nähdään sitten tulevaisuudessa. Mä toivon, että tämä mielenosoitus on rauhallinen, koska sitten voi uudenkin mielenosoituksen kanssa tulla tänne esille. Mutta jos tästä tapahtuu jotain negatiivista, niin silloin se loppuu siihen. Pysytään kuitenkin rauhallisena ja esitetään ne mielipiteemme. Ja ei muuta kuin oikeudenmukaisempaa Suomea sitä kohti. On siinä vielä mahdollisuus. Ei anneta periksi. Kiitos. Me oikeasti töihin! No niin, kiitoksia Kikelle tuosta